Joo, sehän on tiistai-päivää täältä Iisalmesta. Aika vähän tässä on tullut nyt kuvattua, mutta eipä se niin väliä. Väliä, että tarvii katsota aina heiluakka tuon kameran kanssa. Niin. Niinhän minä olen sanonutkin, että minä kuvon aina silloin kun kuvon. Ja välillä tulloo tihemmin videot ja välillä ei. Musta murjanipa ei ole täällä nyt, se on tuolla emänän luona. Siellä se tohua ja koettaa kovasti niin paneskella, mutta koettaa paneskella vaan sitä poikakoiraa. Sen kimpussa on koko ajan sen poikakoira, kultaisen noita ihan kimpussa. Semmosia kuijita se Bruno sillä touhuu. Eipähän tässä mitään nyt mullistavia on ollut. Juhannuksena tuli oltua tuolla emänän kotipaikalla ja siellä saanottuja ja saanut tämmösiä ihan perusjuttuja ja sillä lailla. Salia ja luistelua ja semmosia. No nythän tulee tuossa sattaa vettä. Mitenhän mulla on viime viikolla taisi tulla 3 salia ja 2 lenkkiä. Mutta se nyt on ihan sama. Mutta se nyt on periaatteessa ihan sama kuin minkä pääsee mennä, että kunhan jotta vetelee sinne aina, niin heikkat siinä sen kummasempia. Kohta pitää, pyykit pitää viettu se kohta pyykit konneseen ja niin. Sitten pitäisi lähteä tuossa salille ja tuohan mulle tuli nyt uusi lävistys tuohon kulumaan tuli. Tuonnissaan seitsemänpäivä lahjas tuo ja oli sitä suunnitellut jo joskus tuohon kulumaan, mutta nyt se tuli otettua. Eikä sattunut, vähemmän sattuu oikeastaan kuin korvi. Se on turvannut vielä tuosta silmän alta, mutta eiköhän se siitä tassannut. Semmosia satana. Siinä kun on emännässä kuulaisia nähtyjä tuolla, niin ne oli jostain kuuluttaa. Olisiko joku lukenut jostain netistä tietenkin niin kuin kerron, että minä käytän piriä. Piriä käytän kuulolla, niin voi. Mutta kyllä ne nyt tietty, että minä piriä käytän. Vähän juttelin niihin kanssa, niin sanoin niillekin tosiaan, että ne on iät kyllä minusta kirjoitunut netti vähän sitä kuin tätä. Että eikä se ensimmäinen kerta on kun joku jotta väittää. Sulla päästään puhua tosiaan. Kyllähän sitä saa puhua kaikenlaista, että minäkin voin sanoa vaikka, että minä joulupukki, että sulla päästään rupaatella, jos haluaa. Sehän ei kiellettyä sinällään. Kyllähän tässä kahden vuoden aikana on vaikka minkälaista tullut, mitäs kaikkea minä olen käyttänyt. Pyriä, suputeksiä alkansa yhdessä vaiheessa. Sitten oli ottaa lääkkeitä ja mitäs muuta. Alkoholisti ja onhan näitä yhdellä miehellä näitä nimiä, enempi ja vähempi. Mutta pottu, se vaan porskuttaa siitä huolimatta. Tielläpä sitä mennään tuossa. Tiellä sitä vaan mennä lisäänimistä huolimatta. Kissako se siellä on? Niin, siinä on kissa. Tahvo on siellä. Tahvo ja Bruno ja kissa. Tanskan tokki on nukkumassa. Joo, kissa on joo. No. Kyllä. Nyt lähtee salille. Otetaanpas pyykit nytten. Satana. Kun sitä lävistyksestä tuli mieleen, niin itse tykkään kyllä enemmän lävistyksestä kuin tatuoinnista. Tatuoinnista esimerkiksi, että lävistyksessä on sekin hyvä puolesta, että ne saa pois, jos haluaa. Tatuointia ei kyllä sua. No suap sen, niin, mutta jollahan se sopii ihme millä vitulla se suakka, mutta se sitten maksakin vähän enemmän varmaan. Kyrppä vois. Mulukku vois kyllä ottaa kasan lävistyksen. Mulukku niin semmosen renkaan, saatana.
Monethan on sitä kysely nyt, että ne onko tullut pillua, niin... Nehän katsotte, ne saa arustelua ne hommat, että ne hommat toimii ja näin pois. Että kuka nyt helvetti ruppaa seurustelemaan, se ei tiedä, että se onko pillua. Kyllä se seksi kuitenkin on aika tärkeä osa kanssa sitä hommaa, että... Sitä naijaa saatana silloin. Joka päivä. Joka päivä nussitta. Ihan helvetin joka päivä nussittaan kyllä myötä. Siitä ei oo epäilystä. Tässä viimeinen kuukkas nussittu melkein joka päivä. Tämmösiä kuulumisiapa tänne kuuluu ja tota... En oo nyt kyllä noita YouTube... Itse asiassa en oo noita YouTubessa kommenteikka, en oo lukenut. Tänne pitää kohta katsoa, miten onhan siellä varmaan kysely, että minkä takia videota on tullut jo. Kohta lähtee tuossa emänän luottua ja koiria vähän katsomaan sinne ja en tiedä, jos kohta vähän piriä vetäisi tuossa treenin pielle vähän piriä ja myöhemmin jos pullon viinoa ja vähän lääkkeitä ottaisi ja näin. Pakkohan sitä vetää kaikkee, kun runkkari tiikerta sanoo! Piriä! Kyllä! Mutta palaattapas taas ensi videon parissa asiaan uudestaan. En tiedä yhtä milko se tulla saattaa tulla vaikka ensi jouluna, mutta kyllä se joskus tulee. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Hei hei!